Tuu uimalla nyt pois. Nelson, älä sinne mene. Hei! Tänne päin. Nelsoni, tänne päin. Lähtekö joku tulla? Tuu tänne päin. Kohta se mulahtaa, sit se tulee. Hei kun Jouni sieltä heittää. Tule. Ei siinä. Tänne päin. Tänne päin, tule. Ei se kyllä uskalla tulla tuolta. Pitääkö mun mennä hakemaan? Tältä. Siihen laita. Siihen piti jalkoja. Kaapa tuu pois. Näyttämään tätä. Lankku. Eikö tuu lankkua pitkin? Niin, etkö sä äly? Etkö nyt tajua? Kato, toinen olisi älynä mennä siihen. Kato missä se menee vielä. Sitten, kato nyt. Toinen sinne vielä. Kerran viekale noin. Kaapatu tänne päin. Nelson, tuu nyt. Oi totta. Kyllä on koko höppänä. Mitä nyt mennä? Tule. Siitä joo, hyvä. Hyvä poika. Niin. Tule. Tule vaan. Tule vaan, joo. Hyvä. Hyvä. No, Hieno poika. hieno poika. Mistä tää